Meitä on kaksi. Kammottavaksi. Maailma kaipaa pelastusta. On kansamme synkkä, sielultaan musta. Jesse. James. Yes, tervetuloa tänne duppauksen ihmeelliseen maailmaan. Täällä on ihana Jenny. Minä. Annetaan pienet aplodit. Kiitos tulija yleisö. Meillä on täällä siis valtava yleisö. Tänään me dupataan aika monta asiaa. Täällä on tällaisia niin kuin erinäisiä klippejä. On sarjoista, on mainoksista, on lastenohjelmista, tube-videoista. Täällä on vähän kaikkea, että jos et halua pilata tiettyjä asioita, niin... Jos et halua pilata itsellesi esimerkiksi lapsuutta, niin kannattaa lopettaa niistä katsominen. Kannattaa jatkaa. Eiköhän mennä vaan suoraan asiaan ja otetaan ensimmäinen. Tää on minun henkot lempari. Äläpäs pyyhi sitä. Miksi sinä piirsit sen? Miksi sinä piirsit sen? Miksi sinä piirsit sen? No. Miksi sinä piirsit sen? Jos saatat noin sun replat vaan siihen. Totta. Haluatko sä tehdä tähän samaan vai tehdäänkö erikseen? Tehdään vaan erikseen. Hei, äläpä pyyhi sitä. Mitäs toi näyttää mun mulkulta? Mistä sä tiesit, että miltä mun mulkku näyttää? Vittu, tuohon meni ihan vituiksi. Miksi sinä tiesit, että mikä kansa? Hei, äläpä pyyhi sitä. Mites toi näyttää mun mulkulta? Minä silloin saunassa, minä muistan, minä vain. Miten sä tiesit, minkä näköinen se on? Minä vain. Mistä tiesit? Koske, minä vaan noin. Kumeahan se on? Mistä sä tiesit? Miten sinä osasit? Karvat ja kaikki. Mä olin ihan valmis. Okei. Mentos Rainbow. Oje vaan semmonen predator velociraptorissa. Ei, meillä on vähän tähän tota löysää tuohon ja... Joo. Miten liian aikas? Saako se siihen loppuun? Niin kuin teepannu ois. Okei, sit himy. Himy. No. Mitä sä teet, tyy? Well, what do you do for a living? Please. God, he's not telling us. More booze. Tell us more about this job. Well, as you know, back in my hippie days, a businessman came into my coffee shop, told me money was all that mattered, and stole my girlfriend. That's when I decided to become awesome. Eli siis työtön. Tell us more about this job. No, kerro lisää
siitä. No, kerro miten susta tuli tubetti. Joo. Joo. Kerro miten susta tuli. Tässä mä en mieti yhtään huulisykköä, kun sitä ei. Joo, älä, älä, herra jumala. Kysyin paljonko maksaa. Kerro miten susta tuli tubetti. Okei, nyt. Concentrate. Tupetan. Eli siis työtön. Mä tarjoan. Kerro, miten susta tuli tubettaja. No, ensin mä tein laulukovereita. Sitten mulle kerrottiin mainostuloista. Kysyin, paljonko maksaa. Ja annoin vaimon vaihdossa. Leikkasin hiukset ja musta tuli lifestyle-tupaaja. This I would say is a brown. It's kind of the closest to brown sugar, but it's a little lighter. Let me see if I have brown sugar here. I haven't officially moved into my room. It looks so pretty on you. It looks so pretty on you. Okay, Reena, taas kerto. Joo. This I would say is brown. It's kind of the closest to brown sugar. Tosi pyöreitä. Paljon isommat. Sulla on niin paljon isommat. Sulla on isommat. On niin kuin yleensä. Sulla on niin. Sulla mitäs on isommat. Vittua se meni? Mä sanoisin, että ne on lähellä toisiaan tosi pyöreitä. Toiset on enemmän neljömpiä. Sit yleensä sulla mä on niin paljon isommat. Sulla on isommat. Se ei voi tehdä tuoteista, niin voi vaan tehdä. Joo. Okei, ASMR-video on duppausta. Let's burp. Tuokin sattuu. Okei, siunataan ensimmäinen klippi. Anteeksi, nyt on vettä. You look a bit stressed. Is that accurate? Let me pour you something to drink, okay? Here. You can hold this. I'll be right back. Oh, bye. Kuuluu vielä tuon. Oma hiljaa. Haistele tätä. Vituis mä. Sä näytät vähän stressaantuneelta. Oma hiljaa. Haluaisitte kokeilla vähän kokain? Tässä. Haistele tätä. Se on kloroformia. Oi, kato. Tää on ihana. Joo, se on 640 000 euroa.
melko kallista. Niin, mut elämä on. Niin, mut elämä on. Melko kallista. Niin, mut tiiä sä oot. Okei. Let's do this. Let's do this. Tää on ihana. Niin. Niin sä oot. Mut no se saa leikattu varmaan. Tää on ihana. Joo, mut sitä ei oo koossa valtava. Sanoiks sä lihavaks? Niin. Mut niinhän sä oot. Drops the mic. Ei toi on mun mielestä tuon hyvä. Tuo on. Talon siniseemme. Tilaa sulle teemme. Puuhataan. Peuhataan. Hauli, tää on kutsu. Tulla saat. Seikkaillaan. Iloiseen. Myskeseen. Talon siniseen. Tehtiin tilaa sulle. Se tulee nyt. Tää on meidän lemppari. Mä varmaan nalle. Pyri salome. Peuhataan! Otetaan vaikka tuosta, otetaan nuo ekat tuohon, runkataan, peuhataan kohtaan. Emme! Runkataan! Peuhataan! No. Let's see! Apua nimenomaan. Mäkkäriin! Ehkä livestreamaan! Toi oli kova! Toi oli kova! Talomme. Viivat sulle teemme! Runkataan! Viuhataan! Tälle tää on kutsu. Maksa saa! Luonnossa! Hassua! Vissyä! Ilman vissyä! Kameran mä laitan! Makkariin! Kelppariin! Ehkä live streamaan! Tää on kova! No, I can't forget this evening or your face as you were leaving, but I guess that's just the way the story goes. You always smile, but in your eyes your sorrow. Vinkumista. Tää vaatii vielä vähän vinkumista. Tuokaa ei ollut kyllä. Eihän se nyt äänettänyt päälle. En tässä vaan semmonen. Tuo on semmonen kilpikonna. I like turtles. Yhtäkkiä orgasmi. Se on niin thirsty. Älä. Ah.
Käykää kommentoimassa alas, jos haluatte, että me tehdään lisää tämmösiä. Koska me kyllä mielellään tehdään tämmösiä rentouttavia aasemmin. Tää ei oo kyllä aasemmin. Toivottavasti rentoutuitte meille. Tässä oli uutiset tältä erää. Tervetuloa takaisin uudelleen.